Raili Myllylä, esittelisitkö lyhyesti hiukan itseäsi? No niin, Raili Myllylä olen ja olen toiminut kirkkovaltuustossa nyt 12 kautta ja tällä hetkellä olen sitten vielä palvelualan johtokunnan varapuheenjohtaja. Että tässä on tämmöistä toimintataustaa ja kuulun tunnevastuusi valitsijayhdistykseen. Me olemme tämmöisiä tavallisia kajaanilaisia ihmisiä. Osalla meistä on vasemmistoliiton tausta, osa on ihan puolueisiin sitoutumattomia. Ja me sanomme, että me olemme arjen vastuunkantajia. Me emme ota kantaa niinkään mihinkään tämmöisiin oppikysymyksiin, vaan me haluamme toimia niin, että ne teot on sitä arkipäivän kristillisyyttä ja siinä näkyy se, miten kirkko kantaa kristillisyyden leimaa. Emmeliina Tuppurainen, esittelisitkö sinä itsesi? Joo, eli olen Emmeliina Tuppurainen, 18-vuotias lukiolainen. Olen ehdolla Partiotyön ystävät -listalta, enkä ole aiemmin toiminut kirkkovaltuustossa. Ja meidän lista on nimensä mukaisesti Partiotyön kasaama, mutta lähdetään lähtökohtaisesti ajamaan nuorten ääntä ja nuorten läsnäoloa seurakunnassa ja sen arjessa. Juuso Kopperoinen, esittelisitkö sinä itsesi? No minä olen Juuso Kopperoinen. Tällä hetkellä olen kirkkovaltuustossa ja valtuuston varapuheenjohtajana. Aiemmissa valtuustoissa olen ollut myös jäsenenä eri johtokunnissa ja kirkkoneuvostossa. Hyvin kattava kokemus seurakunnallisista luottamustehtävistä. Edustan valitsijayhdistystä, joka on nimeltään Kristillisten perusarvojen puolesta. Ja tämä valitsijayhdistys pitää sisällään hyvin eri-ikäisiä, erilaisista elämäntilanteista olevia ehdokkaita. On miehiä ja naisia, on nuorempia ja vähän varttuneempaakin väkeä. Ja yhteistä tällä listalla valitsijayhdistyksen jäsenillä on huoli ja halu pitää esillä Raamatun mukaisia kristillisiä perusarvoja. Tuemme monella tavalla seurakunnan työtä ja sen toimintaa. Laura Kemppainen. Olen Laura Kemppainen, 27-vuotias insinööri ja lähes 10 vuotta on toiminut Saappaan vapaaehtoisena. Ja olen kuluvan kauden kirkkovaltuutettu ja myös kasvatustoiminnan johtokunnan jäsen. Ja mä tuun tuosta sosiaalidemokraattia ja sitoutumaton kirkkoväki-listalta. Ja meidän ryhmän ajatuksena on se sosiaalidemokraattinen ajatus ja tässä seurakuntavaaleissa niin lähdetään siitä lähimmäisen rakkaudesta ja heikompi osasten tukemisesta. Timo Hurskainen. No niin, olen Timo Hurskainen ja ehkä tässä joukosta kaikista pisimpään ollut seurakunnan luottamustehtävissä mukana. Olen tällä hetkellä Kajaanin seurakunnan kirkkovaltuuston jäsen ja puheenjohtaja siinä. Olen myös ollut tuolla Vuolijoen seurakunnan luottamustoimissa jo vuodesta 1974 lähtien, että on pitkä tausta sieltä ja myös hienosti nähnyt tämän seurakuntaliitoksen onnistumisen. Minä edustan keskustalaista seurakuntaväkeä ja meillähän on selkeästi taustana tämmöinen keskustalainen ideologia ja ehkä taustalla myös tämmöinen herännäisyys. Meillä tavoitteena on, niin kuin täällä on tullut esille, niin kaikista seurakuntalaisista huolehtiminen ja aina se heikomman puolesta puhuminen. Seurakunnan kehittämisessä näemme tärkeänä se, että niin lapset, nuoret kehdosta hautaan otetaan huomioon tässä meidän toiminnassamme. Seuraavaksi pääsemme tähän paneelivaiheeseen. Aloitetaan kysymyksellä. Kirkon jäsenmäärä on laskenut viime vuosina. Mihin suuntaan kirkon pitäisi kehittää toimintaansa tulevaisuudessa? Kuka aloittaa? Timo Hurskainen. No niin, olisin sitä mieltä, että kirkon pitäisi jalkautua, siirtyä sinne arkiseen elämään, missä ihmiset liikkuvat ja ovat. Ja se, että kirkko ja uskonto on hyvä asia, se on hyvä perinne meille suomalaisille, kainuulaisille, kainilaisille, ja sitä pitäisi kehittää, jalostaa niin päiväkodeissa, kouluissa kuin vanhainkodeissa,
Lyhyesti sanottuna jalkautuminen, seurakunnan työntekijät sinne ihmisten pariin. Raili Myllylä. Joo, mä olen myöskin sitä mieltä, että seurakunnan pitäisi entistä enemmän kohdata ihmisiä ihan siellä arkipäivässä. Ja eri väestöryhmiä ja eri lapsia ja nuoria siinä vaiheessa, kun ihmiset tarvitsevat tukea kaikista eniten. Ja välttämättä se ei aina ole sitä taloudellistakaan tukea, vaan henkistä tukea. Ja nuoret tarvitsevat sitä, että heitä ei syrjäytettäisi, he eivät tuntisi oloaan syrjäytyneeksi. Ja kaiken kaikkiaan se enemmän pitäisi vielä tehdä tunnetuksi seurakunnan työtä. Nyt kun tiedän, että omassa ystäväpiirissäni ja läheisessäni on paljon ihmisiä, jotka eivät kuulu kirkkoon, niin olen monta kertaa joutunut heille kertomaan sitä, että kuinka paljon esimerkiksi seurakunta tekee diakoniatyötä ja mitä se tarkoittaa ja mitä tarkoittaa Karoliinan kamarin työ ja mitä tarkoittaa palveleva puhelin ja kaikki se työ, mitä täällä tehdään, niin se ei ole vieläkään ihmisille selvää. Laura Kemppainen. Kirkon tästä omaa toimintaansa tuoda niin kuin näkyvämmäksi. Toiminta on se, mikä näkyy seurakuntalaisille. Ja jos sitä tavallaan piilotellaan, niin eihän seurakuntalaiset sitten tiedä, mitä siellä tapahtuu, ja kirkko muuttuu entistä etäisemmäksi ihmisille. Juuso Kopperoinen. Seurakuntalaiset jäseninä ovat seurakuntaa varten. Ja näin kirkko tämmöisenä instituutiona, rakennelmana, se jää helposti vieraaksi. Kyllä nämä mielipiteet, asiat, joita tässä on tuotu esille, niin ne ovat juuri niitä ihminen ihmiselle. Emmeliina Tuppurainen. Kyllä kirkon pitäisi tulla enemmän ihmisten pariin, sinne tavalliseen arkeen. Tulla näkyvämmäksi siihen, että se ei ole pelkästään se kristillinen kasvatus, mitä kirkko antaa, mitä seurakunta antaa omaksi tuekseen ihmisille. Se on se diakoniatyö, lasten ja nuorten työ, vanhustyö. Sen pitäisi tulla näkyvämmäksi ja se pitäisi tavallaan tuoda lähemmäs niitä ihmisiä, eikä olettaa, että ihmiset tulevat kirkon luo. Kajanin seurakunnan haasteina ovat jäsenmäärän lasku, ikääntyvä väestö ja muuttoliike. Mistä seurakunnan tulisi säästää haastavassa taloustilanteessa? Raili Myllylä. No, mä en tiedä välttämättä, tulisiko säästää nimenomaan sitä sanaa käyttääkseni, vaan ihan hoitaa sitä taloutta sillä tavalla, että kaikki ne asiat tulee huomioitua. Että ei tässä nyt varmaan mitään semmoista, ainakaan minun mielestäni mitään. Me ollaan nykyään käsitetään tällä säästämisellä semmoisia leikkauslistoja tai leikkauksia, ja semmoista ei vielä ole. Tätä taloutta on hoidettu tässä seurakunnassa hyvin, ja jatkossakin, kun sitä hoidetaan hyvin ja yhdessä ja sillä tavalla, että otetaan huomioon olemassa olevat olosuhteet ja sopeutetaan niiden mukaan sitten myöskin työtä. Mutta aina pidetään huolta siitä, että se on mulle läheistä, että se diakoniatyön osuus säilyy vahvana. Timo Hurskainen. Joo, elämme uusia aikoja, muutoksen aikoja. Kajanin seurakunta on hyvä seurakunta, täällä pelaa kaikki ja tämä on rakennettu hyvinä talousvuosina ja hyvän talouden aikaan ja nyt olemme selkeän uuden aallon edessä, eli meidän on tarkasteltava rakenteita, nyt olemme rakentamassa seurakuntaa uutta henkilöstöstrategiaa ja myös kiinteistösuunnitelmia, eli tämmöisillä hyvillä suunnitelmilla me pystymme tehostamaan toimintaamme ja katsomaan itse kukin toimialaan kohta kohdalta ja löytäisimme semmoisen yhteisen tien, että meidän tulorahoituksemme riittää sitten toimintaan, mutta tärkeää olisi, että toiminta säilyisi ja jatkuisi yhtä hyvänä kuin tähänkin asti. Emmeliina Tuppurainen. Itse olen myös samaa mieltä, että se säästäminen yleensä ihmisille merkkaa leikkauksia, joita ei minun mielestäni näin pitkän perinteen seurakunnassa, kuten Kajaanin seurakunta on, pitäisi lähteä hirveän suurina määrinä tekemään, vaan nimenomaan, kuten Raili sanoi, hoitaa sitä taloutta sen perinteen ja sen vahvan osaamisen kautta, eikä lähtökohtaisesti ruveta tinkimään mistään niin sanotusti laadukkaasta seurakunnan työstä, mitä se on tähän mennessä ollut, eikä etenkään sieltä lapsista ja nuorista, koska jäsenmäärät ovat laskussa, toivottavasti eivät enää, niin ne lapset ja nuoret ovat se tulevaisuus, ketkä tulevat kirkon tykö, niin heistä ei etenkään pitäisi ruveta säästämään.
Juuso Kopperoinen. Seurakunta pitää nähdä yhteisenä omaisuutena ja arvokkaana semmoisena, kun noin 200 vuotta sitten eri kylille ja paikkakunnille on rakennettu kirkkoon, on ollut koko paikkakunnan yhteisiä hankkeita ja kaikki ovat olleet valmiita näkemään vaivaa ja antamaan omastaan sen eteen. Ja tällä tavalla on voitu järjestää hyviä olosuhteita. Sitä tarvitaan tänäkin päivänä, omasta antamaan. Laura Kemppainen. No ihan samaa mieltä muiden kanssa, että ei lähteä hirveästi leikkaamaan ainakaan siitä toiminnasta, koska se on se, mikä näkyy seurakuntalaisille. Jos sitä toimintaa ei ole, niin ei silloin ole jäseniäkään kirkossa. Seurakuntavaalien teemana on usko hyvän tekemisiin. Minkälaisiin hyviin tekoihin te uskotte? Juuso Kopperoinen. Meidän valitsijayhdistyksessämme on hyvin tärkeänä pidetty ajatusta siitä, että elää niin kuin itse opetat. Emeliina Tuppurainen. No kyllä se meiltä tietysti tulee vahvasti se partio sieltä takaa. Ja partioideologiahan on sellainen, että jätät tämä maailma hieman parempana kuin sen löysit. Ja siihen meidän jokaisen tulisi ihan normaalissa arjessa pyrkiä. Raili Myllylä. No kyllä hyvän tekeminenhän tekee aina se on myöskin voi olla vähän itsekäskin ajatus, että se tekee myöskin itselle hyvää. Ja sitä ajatusta niin haluttaisiin viedä eteenpäin, että kannattaa todella tehdä hyvää, koska siitä tulee myöskin itselle todella hyvä mieli. Timo Hurskainen. No niin, kyllä se lähimmäisen rakkaus ja toisen auttaminen on se ydin ja juuri meidänkin toiminnassa. Ja näkisin näin, että lapset ja nuoret, se on se meidän, ja kodit, että siellä tätä kristiuskoa ja tätä seurakunnan toimintaa korostettaisiin ja kasvatettaisiin. Ja niin kuin meillä Kajaanin seurakunnassa lapsi- ja nuorisotyöhön panostetaan valtavasti, mä olen hyvin iloinen siitä ja toivoisin jatkossakin, että ei sieltä hirveitä karsintoja jouduttaisiin tekemään, mutta varmasti kaikkia sektoreita joudumme sitten hyvinkin tarkkaan vielä, ja varsinkin tuleva valtuusto joutuu näitä sitten miettimään. Mutta toisesta huolehtiminen, se on sitä seurakunnan parasta antia. Laura Kemppainen. Tee muille niin kuin haluaisit itsellesi tehtävän, niin sillä pääsee aika pitkälle. Mitä hyviä asioita seurakunnan toiminnasta voisi kertoa tiedotusvälineissä? Emeliina Tuppurainen. Kajaanin seurakunnasta hyviä asioita ovat nimenomaan se aktiivisuus, se perinteikkäisyys, se, että sitä toimintaa pidetään yllä ja sitä pidetään sellaisena, että rakastetaan sitä toista ihmistä ja tullaan sen toisen ihmisen luo ihmisenä, eikä lähdetä tekemään sitä väkipakolla, jos sitä toimintaa ei tule. Se, että Kajaanin seurakunta panostaa juurikin valtavasti siihen lasten ja nuorten pariin, ja se on sellainen asia, jonka todennäköisesti ihmiset haluaa kuulla, että siitä, mikä ihmisestä on tullut, niin siitä pidetään sitten myös huolta. Raili Myllylä. Niin kuten aikaisemmin jo sanoin, niin olen joutunut monta kertaa kertomaan lähipiirilleni ja ystävilleni, mitä kaikkea hyvää täällä tehdään. Ja se esimerkiksi se diakoniatyön osuus, kuinka paljon tänä päivänä autetaan, kysymättä sitä, että kuuluuko ihminen kirkkoon tai eikö kuulu, tai onko hän jonkun muun seurakunnan jäsen. Sitä työtä tehdään, ja mä ihailen vilpittömästi kaikkia meidän työntekijöitä, jotka jaksavat kohdata ihmisen todella ihmisenä ja hyvin vaikeissa olosuhteissa ja hyvin vaikeissa tilanteissa, ja sen mä haluaisin viestittää kyllä kaikille. Laura Kemppainen. Lisäisin vielä, että nyt kun paljon puhutaan mediassa syrjäytymisvaarassa olevista nuorista ja näistä nuorista, jotka on vaarassa tippua pois tästä yhteiskunnasta, niin mitä erityisnuorisotyö tekee seurakunnassa, että siinä työskennellään just niiden nuorten kanssa, jotka on vaarassa jäädä niin kuin tämän maailmanmenon ulkopuolelle, ja autetaan heitä pääsemään takaisin niin kuin siihen opiskelun pariin ja muutenkin elämästä kiinni. Juuso Kopperoinen. Seurakunta tarjoaa erinomaiset puitteet. Seurakunnalla on käytettävissä monipuolisia erilaisia tiloja, joista on pidetty Kajaanissa huolta. Ne ovat alueellisesti laajasti levittäytyneet ja niitä on helppo varata ja helppo käyttää ihan kenen tahansa.
Tuossa Raili mainitsi seurakunnan henkilöstön, joka on kyllä erittäin ammattitaitoista ja monitaitoista ja lahjakasta, ja he antavat omasta ajastaan ja omasta työpanoksestaan seurakunnalle sen, mikä kuuluukin. Mutta kyllä seurakunnassa on vielä paljon myös kehitettävää, ja nyt haastan tulevia luottamushenkilöitä miettimään erityisesti, millä tavalla seurakuntalaiset voisivat entistä enemmän osallistua siihen, mitä seurakunnassa tehdään ja tapahtuu. Onko kotien ovet auki muille seurakunnan jäsenille tai vieraille? Timo Hurskainen. No niin, tässä melkein jo pankki räjäytettiin, mutta noihin nuoriin katselen tässä, niin kyllä tämä rippikoulutyö Kajaanin seurakunnassa, se on niitä ykkösjuttuja, josta voidaan tiedotusväline kertaa. Samoin korostan, niin kuin edellä on tullut esille, meillä on erittäin osaava, vahva henkilöstö, sitoutunut henkilöstö, eli tämä on se meidän vahvuus. Tästä pitäisi vaan enempi tiedotusvälineille kertoa. Samoin meidän taloutta on hoidettu hyvin suunnitelmallisesti tähän asti, että meillä on vahva talous ja tämä puoli silläkin on tällä hetkellä kunnossa, mutta nyt pitäisi vaan oivaltaa sitten se, että jo 2-3 askelta olla eellä ja osata tehdä niitä ratkaisuja, että meidän talous kestää tämän toiminnan, mikä meillä on. Meillä on hyvä seurakunta, meillä on tosi hyvä seurakunta, ja niin kuin tuli esille, että täällä on hyvät työntekijät ja hyvät seurakuntalaiset. Luottamushenkilöinä olette vaikuttamassa seurakunnan tulevaisuuteen. Mitkä ovat Kajaanin seurakunnan tulevaisuuden haasteet ja miten ne pitäisi ratkaista? Emmeliina Tuppurainen. Kyllä se suurin haaste on tällä hetkellä jäsenmäärien putoaminen pois muutto Kajaanista. Kajaani on kehittyvä, mutta pienentyvä kaupunki. Se näkyy myös seurakunnassa, että seurakunta tiivistyy, tulee yhteneväisemmäksi. Ja se on haaste, johon pitää tarttua. Se, että kestääkö se talous, kyllä se kestää, jos se tehdään yhdessä. Meidän pitää lähteä lähtökohtaisesti siihen, että vedetään sitä yhtä köyttä ja pidetään se toiminta yhtä tasapainoisena ja vakaana, yhtä laadukkaana kuin mitä se nyt on. Timo Hurskainen. No niin, kyllä tuossa edellä tuli suurin haaste on juuri tämä meidän seurakunnan väen väheneminen, ja tässä on tietysti montakin syytä, että ei ole työtä ihmisettä, muuttoliikettä, että ehkä suurin syy on se. Mutta se, että nämä haasteet, niin kyllä mä näkisin, että kun me hyvin suunnitellaan hyvällä suunnitteella niin toiminnalliselta puolelta kuin talouden ja kiinteistön puolelta, niin me kyllä pystymme nämä palvelut ja toiminnot säilyttämään tälle ajalle 30 000 seurakunnan väelle täällä. Juuso Kopperoinen. Seurakunta ja kirkko ei ole irrallaan mistään, vaan se on olennainen osa niitä ihmisiä, jotka täällä asuvat. Ja kyllä suurin haaste on siinä, että ne myös pysyvät yhdessä. Raili Myllylä. No oikeastaan ihan samat asiat, että varmaan tämä vähenevä väestö Kajaanissa ja sitten se, joka heijastuu myöskin seurakuntaan ja sitten myöskin ne muut tekijät, jotka seurakunnan toimintaan tai väestön kehittymiseen heijastuu, niin ne on ne haasteet. Ja tässä on nyt tullut kyllä tämän keskustelun aikana jo todella hyviä asioita, mitkä seurakunnassa on hyviä ja mitä pitäisi kehittää. Ja edelleenkin minäkin korostan sitä, että tämä on nimenomaan yhteistä työtä, että yhdessä sekä eri valitsijayhdistysten kanssa ja yhdessä hyvän henkilöstön kanssa näihin haasteisiin voidaan vastata. Laura Kemppainen. Haasteet on myös niin kuin aina mahdollisuus johonkin uuteen, ja haasteena nyt on niin kuin löytää se punainen lanka, että mikä on niin kuin tärkeä, ja pysyä siinä, että nyt ei ole niin kuin taloudellinen tilanne sellainen, että voi niin kuin hirveästi ylimääräistä haalia, vaan kirkon pitää pystyä se perustehtävä hoitaa myös tulevaisuudessa. Tulevaisuudessa vapaaehtoistoiminnan merkitys kasvaa seurakunnissa. Miten Kajaanin seurakunta voisi saada lisää vapaaehtoisia toimintansa mukaan? Laura Kemppainen. Tammikuun alussa tulee 10 vuotta siitä, kun olen Saapas-porukkaan liittynyt mukaan, käynyt koulutuksen, ja olen kyllä tosi paljon tykännyt. Vapaaehtoisia pitää tukea, siinä järjestää virkistäytymistä, sitä, että jos on vaikeita tilanteita, niin siihen saa tavallaan sitä työohjausta, pääsee juttelemaan jonkun ihmisen kanssa, jos on vaikeita tilanteita ollut. Ja
Kyllä tuolla, kun on näitä eri tilaisuuksia, niin siellä sitten niin kuin nämä eri porukat, jotka seurakunnassa tekee sitä vapaaehtoistyötä, niin olisi esittäytymässä ja sitä kautta rekrytoimassa niitä ihmisiä. Ja sitten varmaan lehtiin pitäisi laittaa haastatteluja vapaaehtoistyöntekijöistä, että millaista se on ja miten pääsee mukaan. Edelleen sitä näkyvyyttä ja avoimuutta. Juuso Kopperoinen. Seurakunnassa toimii useita herätysliikkeitä ja muita järjestöjä, jotka pitävät sisällään hyvin paljon vapaaehtoistyötä ja toimijoita. Heidän nimensä ei näy seurakunnan toimintakertomuksissa eikä näitä väkimääriä lasketa, mutta 2 ihmisen välillä tapahtuu jotakin semmoista, jota ei voida tilastoida. Ja sen työn ja tekemisen merkitys on siinä lämpimässä kädenpuristuksessa tai surevan ihmisen lohduttamisessa tai naapuriperheen auttamisessa, vanhukselle lumityön tekemisessä. Ne tehtävät voivat olla hyvin pieniä ja konkreettisia, mutta ne ovat aitoa lähimmäisen rakkautta ja siinä on samalla hyvä hetki myös kertoa hyvästä Jumalasta. Emmeliina Tuppurainen. Olipa vapaaehtoistyö sitten mitä tahansa, ihan saappaasta partioon tai ystävätoimintaan, niin niitä vapaaehtoisia, ketkä sitä tulee nimenomaan vapaa-ajallaan tekemään, täytyy tukea ja antaa heille sitä tekemistä sen verran, kun he sitä jaksavat kantaa tai haluavat tehdä. Vapaaehtoistyö tulisi tuoda näkyvämmäksi, juuri niin kuin edellä mainittiin, ja se tulee tehdä positiiviseksi, sellaiseksi, että me emme voi tarjota sinulle siitä mitään muuta kuin sen oikean ilon, lämmön ja lämpimän kädenpuristuksen, mutta tehdään siitä näkyvämpää, niin se todennäköisesti myös toimii. Timo Hurskainen. Niin kuin tuossa jo Juuso totesi, niin tuollakin meillä nämä omat herätysliikkeet tai monet herätysliikkeet ja yhteisöt ja yhdistykset Kajaanissa toimivat ja tuovat tätä kautta näitä toimijoita mukaan. Minä näen myös suurena mahdollisuutena, kun meidän väestö ikääntyy tästä ja entistä enemmän nuorempia ihmisiä jää tänne eläkepuolelle, että tästä joukosta, että täällä on sellaista voimavaraa, kun me tätä hyödynnämme ja itse kukin omalla lohkollamme teemme työtä, niin uskon, että näitä löytyy ja tänä päivänä tarvitsee jokainen ihminen, lähinnä yksinäinen ihminen, niin sitä huolenpitoa ja entistä enemmän näitä yksinäisiä ihmisiä on, että niin kuin täällä jo kuvailtiin, esimerkillistä hyvin pienillä askelilla ja pienillä asioilla me voimme auttaa lähimmäistä ja tämä on sitä parasta seurakuntatyötä ja meidän tehtävämme ja varsinkin uusilla luottamustehtävillä, ketä siellä sitten onkin, niin on haastetta kyllä tässä tehtävässä, mutta sarkaa riittää. Ja Raili Myllylä. Ihmisillä on tarve olla tarpeellinen ja tätä tarvetta vapaaehtoistyö täyttää, että sen kertominen, että sieltä löytyy sellaisia tehtäviä, joissa sä voit kokea olevasi todella tärkeä ihminen ja tarpeellinen ihminen, niin se on tämmöinen viestinnällinen tehtävä. Mutta sitten vapaaehtoistyön tekijät tarvitsevat todella, niin kuin täällä on tullut esille, niin sekä tukea että työnohjausta, että myöskin semmoista kannustusta, että he jaksavat tehdä sitä ja nimenomaan sen mukaan, miten he jaksavat, että siitä ei saa tulla sitten vapaaehtoistyöntekijöille mitään stressiä, vaan se on nimenomaan vapaaehtoistyön